Hei, kaikki, mä oon Backpa ja nyt olisi vuorossa Five Nights kutosta. Ja mä sanon Five Nights kutonen, koska tosi moni sanoo tätä kutoseksi, vaikka tää onkin Freddyn Pizzeria Simulator, josta, no kommenteista mä oon lukenut tosi paljon tän ideaa, koska tosi moni on yrittänyt myydä tätä peliä mulle, ja tietenkin mun pitää pelata, kun mulla löytyy kaikki mukit tästä pelisarjasta mun kanavalta, niin of course, metsi pelaa tätä myös. Ennen lomaa mä ehtin pelata tätä, mutta tässä on siis ideana perustaa omaa pizzeria ja jotain muuta. Enempää mä en tiedäkään, mutta let's do this! Eli tässä on, että mä voin tehdä oman pizzan tai mennä pizzeriaan. No, eikä mä tees oman pizzaa ennen kuin mä aloitan, niin mun piti jo viime videolla näyttää tätä, mutta niin kuin mä sanoin, kaikki videot lomalla tuli loman varastosta. Mä kuvasin ne viikko ennen lomaa. Ja mä en tiedä, kun tää ei oo. Tää on webbikamera, että näkyyks tää kuinka hyvin. Mutta tässä on metsin joululomasuunnitelma. Tässä näkyy kaikki pelit, kaikki päivät, videoiden määrä. Joten mä tein yhteensä... mä tein yhteensä 30-40 videota lomalle. Jos mä nyt näin äkkiä sanon tästä lapusta. Että voin sanoa, että se oli aika crazy, mutta kiva, että tykkäsit videoista ja nyt tähän pizza! Eli onpa suttusta tekstiä. Täällä on pepperoni, täällä on sieniä, täällä on sipulia, kyllä. Pepperi, oliiveja. Okei. Mun omassa on pepperonia, sipulia ja sieniä. Perfekto. Tällaista pizzasta mä itse tykkää äläkiot. Jos mä söisin pizzaa, mä söisin tällaista pizzaa, mutta kun jos mä syön pizzaa, mun naama tekee se pum, ja sit on täynnä finnejä ja äläkit. Eli tässä on nyt tällaista enter. Siinä on metsin pizza. Okei. Iloisia, happy lapsia. Sitten me mennään pizzeriaan. Mä oon tää sepe Freddy, round one. Okei, eli mun pitää ruokkia näitä pikku höpönassuja täällä. Mielenkiintoista pikselipeliä. Odota hetki, poika. Tässä ei ole varmaan mitään aikaa tai mitään. Luojan kiitos. Tässä olisi aika. Tässä meni 100 vuotta. Syökkää kanaa! Tai oikeastaan pizzaa. Näissä ei ole kanaa näissä pizzoissa, sori. Kuka sinä olet? Haluuks sä pizzaa? Sä halusit pizzaa, no se on hyvä juttu. Älä syö enempää mun pizzoja, nämä eivät ole sinulle. Nämä ovat lapsille, ei sinulle. Pois! Apapapapapapapapa, tuo nälkäinen Freddy. Yrittää syödä teidän pizzanne, varokaa vain. Se on paha. Mä epäilen, että se on joku varjo Freddy tai joku vastaava, koska se kiusaa metsiä noin paljon ja mit... Okei. Round 4. Freddy, are you okay? Tää on aika crazy! Entäs mä... Mitä? Mä oon Freddyjä! Mä en oo mun pizzaa, mä oon Freddyjä! Ja mä saan pisteitä aika kivasti, ja tämä pikku peli krässäsi. Baby! Hello, baby, baby, baby! Hello, baby! Okei, hello. Ehkä se hekä on kippu, tai aika creepy. Sä oot nähtävästi kokenut aika kovia täällä. Niinku miettii, että sä oot tota... Sä et ollut noin pelottavan näköinen silloin viime kerran Sister Locationissa, kun me nähtiin, joten mitä ikinä sun onkaan tapahtunut, sä näytät todella pahalta. Mikä tämä on? Okei, siinä on no, yes. Mitä lukee? Unsuur, epävarma, okei. No, kuunnellaanpas tätä nauhaa. Okei, eli me seurataan tämän reaktioita ääniin. Eli mun ideana on kuunnella ilmeisesti kauheaa musiikkia ja katsoa, reagoiko baby siihen. Jos siis reagoi tai reagoi, mäkin merkitty tuohon lappuun. Kyllä on kauheaa musiikkia. Hän ei reagoinut mitenkään. Oho, tää on niinku jotain epävireistä sirkusmusiikkia. Todella disgusting. Ei liikahtanut. Hello, baby. Mä en tykkää näistä musiikista. Tää on todella pelottavaa. Sitä ei kuuluis pimeällä yöllä, niin mä varmaan juoksisin niin luja kuin jaloista lähtee. Mut baby, I'm watching you. Ei mitään liikettä, ei mitään.
Joo, tää ääni on inhottava. Document result. Okei. Ei mitään. Begin audio prompt. Liikuks se täs? 2, 1. Nope. Ah, älä kato mua. Mä oon kyllä, että se hyppää mun naamalle, mutta Babylla on ihana ääni. It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands. Mate. With your initial investment, you'll receive everything you need to get started, including Usher Entertainment franchise. Making sure your establishment has an inviting atmosphere. No toi näyttää tosi tyytyväiseltä. Mani. Okei, eli siinä oli todella pitkät ohjeet. Niin, ohjeet ja pieni semmoinen tarinapätkä, että säästäminen, sitä tätä pystyy tekemään, perustamaan oman ravintolan, kun säästää ja kaikki ilojutut sun muut on tärkeitä ravintoa, että asiakkaat viihtyä tulee takaisin ja jäädä, niin paljon suomennettavaa ja sitten kun se puhuu niin paljon, mä vitti puhuu päälle, mutta okei. Ei, tässä on ohjeet, että näin ostetaan ja sitten tuohon tollaisiin juttuihin pystyy, mikä se sana nyt onkaan, niin kuin laittamaan sen. I'm ready to rock. Kyllä vain, let's do it. Aww, ihana, Freddy. Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package. Eli mulle jäi satanen. That should be more than enough. Now let's get started. Luuleeko sä oikeesti, että nainen voi sisustaa satasella? And do some shopping. Kyllä vain! Shopping! Eli täällä kun mä ostan näitä, niin nää vissiin aukeaa sitä mukaan niin kuin pikkuhiljaa. Eli täällä on palloja. Se maksaa $30. Sitten on lisää... Aha! Siellä on riski. Kukakohan tuo pallo ei saattaa olla aika pelottavaa. Ei, täällä on kaikkea maailmaa. Tästä on esiintymislava. Not bad. Ihana, tälleen pikku allas. Pocket Bob. Aika creepin näköinen. Mr. Can Do. Ihanan näköinen. Mr. Hug. Mitä se sisällä saattaa olla joku? No kyllä pitää olla pieni. Okei, mitähän mä ostaisin? Mä oon vähän niin kuin... Mitä mä haluan ostaa tänne? Mä voisin ostaa... Palloja. Oh, no, tosi kalliita, by the way. Mä voisin ostaa tän lavan. Mä olisin voinut periaatteessa ostaa tän lavan, mutta meni jo. Mä voisin ostaa palloja. Lisää palloja. Onks mä varaa enää mihinkään? Mulla on vaan 15. Maksaaks mikään täällä 15? Tää maksaa 10. Kyllä vain, Pocket Bob is mine! Ja nyt mennään sisustamaan. Eli... Mitä mä voin laittaa? Mä voin laittaa tän tänne esiintymään! Kyllä on köyhät esiintyjät! Eli... Tänne mä voin laittaa tän sen take one! Eli ottakaa ilmapalloja. Ja sitten tänne voin laittaa tän pallokorin. Jossa on... Mä voin laittaa tän jotain turvallisuus... Juttuja 50. Sitten mä voin siivota sen. Mä voin laittaa sinne niin kuin joku kolikkosplotin. Sitten tässä mä voin siivota, laittaa kolikkosplotin. Okei, mitä sulle voi tää? Ei mitään. Riskejä 0. Täydellistä. Mulla on sponssi täällä. Mikäs tämä on? Jos sä maksat mulle, niin kyllä vain mä otan sponssiin vastaan. Hei, kattokaa, mä saan tässä kauniin tällaisen jutun tänne ulkopuolelle mun aluetta, joka on tosi pieni omalla tavallaan. Mut mua kiinnostaa, mulla on jotain play tokens left. Joo, tässä lukee play. Mitä mä voin Okei. Okei. Ja nyt testataan tätä peliä. Okei, se on tää lat... Tää on aika vaarallinen leikki. Ja suoraan sinne sisälle. Ja sitten roundi 2. Ai, kuulitas ton äänen. Kuulostaa, kun se niska tois mennyt katki. Onko se... Au. Toi on niin söpä, mä haluan, että siihen sattuu. Oh no.
Suoraan laatikon viereen, come on! Ei taas! Ai, mua ottaa niin niskaa kipeä toi ääni, se kuulostaa oikein siltä, että jonkun niska katkeaa. No niin, 2 kertaa ja 3 kertaa maahan, 400 pojoa, perfecto. Se on itse asiassa aika hauska leikki. Tää on uusi lempipeli. Minipeli minipelin sisällä niin sanotusti. Mitä jos mä saan täydet piste? Oh. Ai. No ehkä mennään finiset ja jatketaan tätä peliä. Mennään vähän niin katsoa, mitä tää peli tarjoaa meille, että me jäädään. That doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room. From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make. Once you've taken care of all to be aware of is that the ventilation system and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents. Toi oli pelottavaa. Okei, mun lämpötila jostain syystä nousee, kun mä painan tota, onko se normaalia? Printataan menuja täällä ja todetaan, että ketään tai mitään ei kuulu tai näy. Hyi, mikä klounipiirustus! Kuka on kehdot piirtää noin kauhean piirustuksen tänne? Oho, sitä voi painaa nenusta. Mä oon varmaan valmis, mulla on lock off. Great job. It looks like you're getting the hang of this. Joo, now ehkä. Let's just focus on getting you through your first week. Se oli semi-sekavaa. And you should view that day as your ultimate test. You're a successful entrepreneur that we all know you can be. Mä en oikein niin kuin usko, koska toi oli aika sekavaa. Se pitää saada miljoona asiaa. Kauhean kova äänisiä. Kiitos, kiitos. Aha, ei ole loppu vielä työt. Kuku. Okei, eli tässä on semmonen, että mä voin valita, että heitänkö mä tän takas kadulle, mistä mä löysin tän? Vai käytänkö mä sen osia ja se olisi semmonen, mä saisin sitä 500 money. Mut jos mä haluan pitää sen, niin mun pitää tehdä se sama testi, mitä mä tein babylle. Ja mä voin 3 kertaa käsittääkseni shokata sitä. Eli aiheuttaa vähän ongelmia sen pääkoppaan niin sanotusti, se on robotti, mutta yli 3 kertaa se lisää pienentää tuo summaa, koska se vioittaa sitä ja mä voin käyttää kaikkia osia, mutta no me otetaan tietenkin tämä, koska mä haluan money! Okei, control! Oh, ja tosiaan tää voi tappaa mut vissiin. Eli jos on aggressiivinen, mun pitää shokata. 3 kertaa voi käyttää. Eli audio 1. Oh my god, tää musiikki on ällöttävä, jos tätä musiikiksi voi sanoa. Nope. Oh, miksi sä? Liikaudiksä? Toi taisi liikahtaa toi Freddy, mä en oo aivan varma. Sinä tässä siltä, että se olisi liikahtanut. Tuijottaaks se mua? Tuijottaaks se mua, Freddy? Results. No. Begin audio prompt in 3, 2. Entä mä koitan tsokata sitä? Ah, okei. Okay. Jatka, ole hyvä. 1. Anteeksi Freddy, se oli vain testi se chokkaaminen, mutta okei, se liikkuu ja se meinaa varmaan aggressiivisuutta, koska nyt se meni niinku spacein taaksepäin, että se ei niinku, se ei liikkunut eteenpäin, vaan se meni niinku asennossa taaksepäin. Nope. Älä nyt, liikkuuko se äsken vai kuvitteleenko mä? Freddy, mä en enää muista, missä asennossa olet äsken, mutta tää ääni kuulostaa tosi inhottavalta. Nope. Nyt se taisi liikahtaa. Minä sakkaan sitä, koska mä en ole varma, liikahtiko se vai eikö se taisi liikahtaa. I don't know. Mä en tiedä, kun se liikkuu niin vähän, mut tää musiikki. Tää on niinku jotain tosi huonoa hissimusiikkia, joka on korruptoitunut matkalla jostain laitteesta. Joku oikein vanha radio tai joku semmonen rikkinäinen radio. Karmaisevaa. Tää kuulostaa myös viemäriltä omalla tavallaan. Viemärin ja rikkinäisen radiosekoitus.
Tää on super pitkä kappale, by the way. No! You have completed the maintenance checklist and maybe... Huhuhu, mä sokkaan sua vielä kerran! Oh, mä oon julma, mutta se kerjäsi sitä, kun se tuijotti mä oikein silleen... Oh no! Ehkä se oli huono idea. Nyt Funta ja Freddy! Mitä tuo meinaa? Häh? Mitä tapahtui? Mulla on tullut valituksia. Hänen päästään on purrut animatronic! Niin tota... Miten, kun mulla ei ole yhtäkään sellaista, niin miten hänen päätänsä voi purra sellainen? Mä luulen, että me tehtiin Funta ja Freddystä osia, mutta nähtävästi se meni ja puri jotain. Mulla ei ole edes animatroniksia sillä, joten... Pending! Menetin noin paljon massia. Tää ei oo mun päivä, menetin vaan rahaa noin paljon. I don't like it. Ei nyt pitää ostaa jotain kivaa, jotain oikein mukavaa, koska... Mua niin sanotusti pahoinpidellään. Mä luulin ottaneeni osia Funta ja Freddystä, mutta sen sijaan se tuli ja puri mun asiakkaitani. Täällä on jotain Stans Budget Tech. Täällä on vihreänä jotain juttuja. Täällä on kovaääniset eli speaker set. Täällä on vielä isommat speakerit. Jaa, tää riski on 4. Pitäisikö ostaa nämä? Ostetaan nämä ihan sama, vaikka siinä on pieni riski. Nyt mennään sisustamaan. Laitetaan tähän meidän ankkalampi. Ja eiks mä ostanut ne valot? Oh, ne valot meni tohon. Mä en voi vaikuttaa niihin millään lailla. Toivottavasti ne valojen sisällä ei ole ketään. Mitä mä saatan pois? Näin. Laitetaan sut siihen. Ai, älä kiet. Sitten sinä siihen. Täällä on, että nosta ankka. Onks tää semmonen, että sä nostat ja saat pisteitä? Otetaan toi, 100. Tuolta, 100. Saaks täällä mitään muuta kuin 100? Mä saan pelkkiä 100. Hei, tää on huijausta. Onks nää mukaan kaikki 100? Okei, mä en hyväksy sitä, että mä saan vaan 100. Kyllä varmaan aita saada enemmän kuin 500, nice! 100. Ja tuo. No 500 ei yhtään paha, aika perfecto. No mä oon valmis, finis. Ja sitten meidän operation on vissiin taas sulkea paikat, kyllä vain. Mä siivoan uuneja. Kyllä on vanhan ajan uuneja, kun ne ei siivo... Nope! Sinä et tule sieltä venttiilistä, jos ees kuulu tältä puolelta. Mä en tiedä, koska lähtee pois, mutta mun pitää nyt tän... Saada tämä yksi kohta, niin mä pääsen tältä pois! Älä syö mua! Mun pitäis enää yksi kohta. Enää yksi kohta! Please! Oho, minä haluan pois täältä! Toi on kauheaa! Joku on mun potkistoissa ja mun pitää keskittyä mun asiaan. I don't like it very much, bitsu. Ja nyt tää työpäivän pääte. Halutaanko me leikkiä pupun kanssa? No, oi tonni! Kyllä! Tervetuloa perheeseen, ystävä tuttavani! Eli 3 shokkia. Onks toi sun kallo? Miksi me ärsytetään näitä näillä musiikeilla? No kauhean huonoilla musiikeilla! Miksi me ärsytetään niitä vai mikä tän idea on? Onks tän idea niinku ärsyttää näitä vai ärsyttää mua? Nope. No, popo! BAM! Sinä katsoit minua. Se on kiellettyä, kuule. Minua ei tuijoteta, koska jos mua tuijottaa, saa shokkia. Resultti on no. Hei, se ei liikkunu! Perfekto! Se ei uskaan liikkua, kun se sai pipii. Mulla on vielä 2 shokkausta jäljellä. Mä saan kylmiä väriä tästä musiikista. Mä en tiedä teistä, mutta kertokaa kommenteissa mielipiteitä tästä musiikkiosuudesta. Mun mielestä on vähän omituinen kohta tässä pelissä. Document result on no... BAM! Sinä saat shokkia, baby, koska sinä liikut.
Mä epäilen, että tääkään ei tykkää näistä musiikista. Siksi sä haluaa hyökätä mun kimppuun? Mä en tiedä... nope. Kyllä se liikkui. Well done. End tape. Oh, se on hyökännyt mun kimppuun. What a deceptive calling. I knew it was a lie the moment I heard it, obviously. But it is intriguing nonetheless. Okei, älä syö mua. Please, älä laita ykköstä. Oi, täys nolla, perfecto. Mitä? Se oli nolla. Miksi mä taas tänne jouduin? Mä voitin tän! Mä en saa nähdä, että mulla ei ollut animatroniksia täällä, joka puraisi ketään päähän. Hyvä juttu, hyvä juttu. Meitsi on voittaja. Mitähän kivaa mä ostaisin tällä kertaa? Mulla on aika paljon massia täällä. Mä voisin periaatteessa ostaa tän purkkakoneen. Tää näyttää kivalta. No, ja mä saatiin Smile and Servos Incoming. Tyylikäs. Ei, siellä on Freddy, Bunny, tsikä tsikä, Foxy. Tuo mä haluan totaalisesti. No, menen sitä, meidän pitää ostaa jotain muuta, tylittämään. No niin, ja mennään sisustamaan ja säätämään ja nauttimaan. Voinko mä isontaa tätä? Upgrade! Kodikasta. Me voidaan laittaa tänne tämä. Oi. Sitten voidaan laittaa tänne tämä. Huhuhu, nice. Okei, tonne ei tarvitse laittaa mitään. Miten tää toimii? Onko tää niinku joku playtest? I am a candy cadet. Come get your candy here. I have candy all day, every day. Hienoa, että sulla on joka candy, päivä ja candy, joka hetki candy, koska mä en tulis sun lähelle, jos sä puhuisit mulle tavalla tavalla. Okei. Okay. Return to candy cadet again, and maybe I will tell you a story. Joo, ei kiitos. Ei kiitos, mene vain kauemmas musta, älä tule yhtään lähemmäs mua. No thank you, pelottava vehje, mikä tää on. Okei, okay. Ei tässä on ideana. Nähtävästi ideana saada ei mitään, okei. Okay. Ja Metsä Danso! Mennään hoitamaan homma kotiin ja siivoamaan paikat ja kerään lisää mani. Okei! Okay. Eli täällä tapahtuu sellaista happeningia, että me ruvettiin vissiin printtaamaan nyt ihan ekana. Missä menet, ystäväni, tuttavani, menepäs takaisin. Oh, what? Teitä on kaksi? Niitä on kaksi täällä. Mä en halua sun perhet. Mä inhoan noita sponsseja. Varoitus! Kohta kun tää tuu alkupelis. Tämä peli sisältää kovia ääniä, flässääviä valoja ja ehkä muutaman pelotuksen ja paljon fun. Eli hauskuutta. Mulla ei edes pysy kieli mukana, mutta okei, tää sekos tää peli. Eli täällä on näin kivaa, tässä on pelin ääressä. No, se on hyvä juttu, että peli tulee olemaan näin kivaa. Tapahtuuko nyt jotain? Okei. Itse asiassa ihan kieltämättä ihan kivan oloinen peli. Enhän mä tietenkään ole pelannut tätä muuta kuin tän alkuintron ja harjoitteluun, että nyt alkaa niinku totiset hommat, mutta totes tykkäsitte, muistakaa painaa sitä MOTI-näpylää! Jos tätä uusi kanavalla, niin tätä löytyy tosiaan mun kanavalta, että materiaali on tosi vanhaa, joten en kommentoi enempää, mutta anyways, mennään tosis videolla episodiossa tältä erää, moikkaa!